Hei taas kaikki rakkaat jalkapallon ystävät ja tervetuloa keskiympyrän pariin. Tällä kertaa vietetään niin sanotusti lopettaneiden jalkapalloilijoiden iltaa. Siitä voisi perustaa jonkun ihan kerhon. Tällä kertaa ei vielä sitä tehdä. Mutta kaksi, tai itse asiassa kolme upeaa herrasmiestä meillä on tänään vieressä. Kaksi heistä päättävät uransa tähän kauteen. Ensin otan vieraaksi Henri Aalto, joka päätti siis uransa FC Honkan legenda, näin voidaan sanoa. Ja sitten Vaasan suunnalta puolestaan päästään suoraan tuonne juhlahumuun saunan lauteelle, jossa meitä odottelevat Viialan pommittaja Kalle Multanen sekä VPS:n pitkäaikainen kapteeni ja uransa tähän kauteen päättänyt Sebastian Strandvall. Mutta otetaan nyt ensimmäisenä Henri Aalto linjoille, joka siis uransa tähän kauteen päätti. Valitettavasti Honka ei sitä europaikkaa ottanut, ja nyt kuten tiedetään, niin tässä viime aikoina paljon negatiivista puhuttu Esport Hongan ympäriltä. Tällä hetkellä seuran kassa on tyhjä, pelaajille ei olla maksettu palkkoja. Näistä asioista Henri Aalto on myös julkisuuteen puhunut paljon, ja toki ikävää, että tässä, kun pelaaja lopettaa uransa, niin tällainen varjo vielä tulee tähän hetkeen. Varmasti haluaisi puhua jostain muusta kuin siitä, että palkkoja ei ole seura pystynyt maksamaan, mutta Henri Aalto upeana miehenä, herrasmiehenä, tietenkin on puhunut omien pelikavereidensa puolesta julkisuudessa myös näistä asioista, mutta otetaan nyt ensin vieraaksi tässä kohtaa keskiympyrään juuri uransa päättänyt Henri Henkka Aalto. Hei, mitä miehelle kuuluu? Ihan hyvä, kiitos. Ihmeempi, aika väsynyt päivä ollut. Tultiin myöhään Espooseen ja oltiin myöhään vielä sen jälkeen. Tämä päivä on mennyt sitten tälleen palautellessa ja totuttautuessa uuteen alkuun. Ei vai tässä päivässä ollut mitään ihmeellistä. Tosi suorastaan lakoninen päivä ja rauhallinen, että ei sen kummempia kuulu vielä. Kyllä. Kerro nyt vähän, että kuitenkin, että minkälainen tämä viimeinen niin kuin tavallaan tämä vuorokausi on ollut siitä lähtien, kun päätösvihellys soi Vaasassa ja sä puhuit silloin pelin jälkeen, että vielä ei ole tullut semmoista niin kuin mitään varsinaista tunneryöppyä, että sä olit niin kiinni siinä tietenkin siinä ottelussa ja pelissä, niin onko nyt enemmän alkanut niin kuin tunteet kuohuamaan tässä? No edelleen mä sanoisin, että aika maltillisesti. Mä luulen, että se johtuu sen siitä, että on ollut niin pitkään tiedossa ja jotenkin tätä huomioimistakin on tehty jo niin kuin tovi tai useammassa ottelussa tuntuu, että se on ollut tavallaan tapetilija, oli jo 80-10 vähän niin kuin jäähyväis peli, missä oli paljon tuttuja läheisiä katsomassa. Ja tänään mä oon siis kyllä tunnustellut ajatusta, että nyt tosiaan en enää ole jalkapalloilija, ei enää tarvitse miettiä palautumista tai mitä mä olen suunnittelen nyt loma- ja treenirytmitystä. Okei, meillä jatkuisi marraskuussa harjoitukset joukkueella, mutta vähän mä vielä totuttaudun ajatukseen, että elämä ei enää rakennu jalkapallon ympärille. Mutta jos mä jotain koen tässä hetkessä, se on helpotusta, koska mä todella nyt halusin tehdä tämän muutoksen, niin mä oon siihen valmis. Ja moni asia tai syy sitä puolesta, mä olin sitä aikaisemminkin harkinnut, nyt se tuntui tapahtuvan niin kuin orgaanisesti, vähän niin kuin mun puolesta se päätös kesän aikana. Ja osin vähän niin kuin jopa, mulla on pitkä lista syitä miksi, mutta myös tavallaan nimettävien tekijöiden ulottumattomissa se päätös vähän niin kuin tapahtui. Niin kuin usein tunnepitoisilla ratkaisuudellamassa on tapan tapahtuu, että sit sä vaan koet jonkun asian, että näin on tehtävä. Ja sitten sen valinnankaan eletään. Niin edelleen mulla on ollut tosissaan aika neutraali päivä, vähän semmoista tunnustelua. Tosiaan kun mä olen niin väsynyt, niin mun on niin kuin vaikeampi myös sen puolesta saada kiinni niin kaikista tunnereaktioista. Niitä ei varmaan vielä tullut, jos on tullakseen. Mutta jos mä jotain nimeä, niin tietty tyhjyys, ei huonossa mielessä, vaan ylipäätään, että pelit on ohjaa, stressi on poissa, mutta helpotus. Kyllä. Päästään irti omista asioista liittyen jalkapalloon. Kyllä. Miten
Tämä on ollut, niin kuin sä sanoit, niin tässä on nyt, sitä on huomioitu sitä asiaa nyt jo useammankin kerran tässä, että seuran puolesta siinä viimeisessä mestaruussarjaottelussa ja sitten noissa europlayereissa, kun ei ikinä tiedä, että miten käy, niin sitä on jatkuvasti vähän niin kuin huomioitu tuossa, ja sitten sulla oli viimeinen kotipeli, missä taas huomioitiin ja kaikkea, niin tämä on ollut vähän hankalaa tämä lopettaminen tässä niin kuin sarjasysteemissä. Niin, joo. No ainakin mä nyt sain ihan riittävästi huomioon tälle päätökselle. Ehkä yhtään enempi alkaisi tuntua vähän kummalliselta, mutta joo, ei ollut sinänsä ideaali tapa ehkä, että ei ole hyvissä ajoin ennakkoon tiedossa vikaa peliä, paitsi nyt ehkä tämän finaaliotteluparin alla, mutta loppujen lopuksi oli ihan mielekäs tapa kanssa näin, että vaikka oli jäähyväis ottelu, niin sen jälkeen sai pelata vielä kilpailullisia pelejä, pari ekaa semmoista tietämättä, että jatkuuko sen illan jälkeen pelit vai ei. Ja ennen kaikkea, koska mä olin niin pitkään loukkaantuneen sivusta tänä vuonna, että mulla oli edelleen varastus niin kuin haluaa kilpailla ja olla stressitilassa ja valmistautua ja tavallaan olla tosi, just niin kuin sanoin, että ei paljon liiku pääs mitään, kun on tuommoisia pelejä, niin olla tavallaan niin sidoksissa noihin otteluihin ja niihin valmistautumiseen ja analysointiin, että se oli mulle ihan sopiva tapa näin. Että se ei jäänyt semmoiseen siihen 20 päivät, että jos mä olisin mieluuta voittanut kapin, niin sitten silloin 20 päivä hyvästely ihmiset pelaajana ja jatkanut siitä iltaa ja elämää, mutta loppujen lopuksi tässä oli oma puolensa arvonsa, että okei se europaikka ei nyt joukkueena saamatta, mutta jos miettii itsekkäästi, niin sinänsä just kun oli jäänyt niin vajaaksi tänä vuonna toi pelaaminen ja kilpailu omalta osalta, niin tuntui, että siinä on jotain, mitä halusi. Tai se teki varmaan hyvä, että mä sain vielä vähän niin kuin ekstraana ulosmitattua tiettyä tuommoista kilpailuviettiä ja stressiä, että mä oon nyt varmasti niin kuin tarpeeksi väsynyt itsekin ja just helpottunut, että okei, nyt mä voin päästä irti, mä sain tarpeekseni ja jalkapallo sai tarpeekseen musta, niin tavallaan on jo nyt muodosta. Tämä asia vain on niin kuin, joo, vähän miten niihin suhtautuu ja kaikesta löytyy aina puolensa, että tässä oli lopulta oma arvonsa, että tämä meni näin. Kyllä, onko se ollut, kun sä oot tätä asiaa pohtinut etukäteen ja nyt se hetki tuli tosiaan, että se jalkapallo, kilpailullinen jalkapallo loppuu, niin onko ollut jotain yllättävää, mihin sä et ollut osannut varautua etukäteen, kun mä tiedän kuitenkin, että sä varmaan puntaroit asioita aika paljon niin kuin eri kanteilta. Joo, joskus liikaakin ihan tosissaan, mutta no ei vielä näin lyhyessä ajassa ollut mitään tosi yllättävää, että ehkä mä en tiedä, jos mä oikeasti niin sinut asian katsoen mitään isompaa tuu, tai voi olla, että se on joku defensi, tai sitten se vaan tarvii aikaa. Mutta ei ole vielä mitään tosi outoa. Mutta ylipäätään mulla on ehkä ollut vähän semmoinen kaksijakoinen suhtautuminen identiteettiin jalkapalloilijana. Että yhtäältä mä oon just lapsena rakastunut lajiin ja tavoitellut tosi pakkomielteisestikin ammattilaisuutta teiniästä alkaen viimeistään. Ja ottanut ammatin tosi vakavasti ja ylpeänä ja kokenut olevan ihan oikea ammattilais jalkapalloilija. Ja Suomessa niin kuin ihan kelvollinen pelaaja, mutta samalla mä en ole niin kuin ikin täysin identifioitunut vaan pelaajaksi. Harva tietenkään tekee niin, että ihmisestä on kaikista moneen, mutta siinä on silti ollut sellainen tietty osa siitä ristiriitaisesta suhteesta on ehkä ollut jopa tietty orastava huirisyndroomaa, mikä taitaa nykyään olla aika yleistä ihmisillä, ja osin ehkä jotain myös semmoista epätervettä minäkuvaa, tai siis tiettyä hetkittäistä epäluottamusta, mutta se on urheilla tietysti yleistä, että se sä elät vähän sun itseluottamuksen mukaan ja se aaltoilee ja se on myös yksi myös tämän ammatin rikkaukset, sun on pakko kohdata ja elää tosi syöksähteleviä ääritunteita niin kuin päivästä viikosta toiseen. Siitä on hienoa sanonta, onko se Kobe Bryant vai kuka, että never too high, never too low ja pysyt jossain siinä niin kuin välissä. Se on terveen ja kestävin tapa ja siihen mä oon pyrkinyt, mutta silti siinä on ollut aika semmoinen joku, ainakin monta vuotta semmoinen joku pieni kiila ehkä mun ja pelaajien välillä, että sinänsä on siinä mielessä helppo päästä irti, mutta samalla mä oon taas tehnyt kaiken myös pitkälti vain jalkapallon ehdoilla. Etenkin pelikauden aikana, kauden jälkeen on pystynyt kyllä vähän irrottautumaan ja reissaamaan ja elää ja tutkimaan maailmaa, mutta kauden aikana, ja mulla kärsin vähän niin uniongelmista ja muuta, niin mun on ollut pakko olla vähän pakko mieltä, niin mä koen, että se on ehkä muodostunut sellainen taaka, mistä mä voin nyt päästä niin kuin irti. Mutta joo. Mä en tiedä, mitään yllättävää mahtunut, mä ehkä just liikaakin ehtinyt ja näitä asioita pureksiin, niin mä itse asiassa odotan mielenkiinnolla just sitä, että mitä tapahtuu, kun mä en ehdi kontrolloida sitä, miten mä valmistaudut jotain yllättävää tai odottamatonta ilmaantuu mun mieleen, ja sitten mä joudun niin kuin kohtaamaan siellä toteamaan, että okei, tätä mä en sano itse päättää, niin
Odotan mielenkiinnolla. Se on aina kiva, kun tulee muutoksia elämässä. Sitten kylläkin vaikka nähtiin Saksaan reissaan, lattereihin ja muuta. Että jotain tapahtuu sitten sen muutoksen kailan ja se on musta aina arvokasta. Kyllä, kyllä. Uusi, nimenomaan uusi sivu kääntyy tavallaan elämässä. Ja tässä nyt tietenkin, niin kun, mikä on mun mielestä on niin kun älyttömän suuri sääli ja harmi, on ollut se että nyt me ei ole voitu tässä viimeisten viikkojen aikaan puhua ihan pelkästään tästä sun lopettamisesta tai tulevaisuudesta tai menneisyydestä, koska nyt hongassa on myös ollut se tilanne, mistä kaikki on lukenut, että te ette ole saanut palkkoja ja saa nähdä nyt pelaako Honka ensi kaudella Veikkausliigaa. Se on niin kuin aito huoli tällä hetkellä. Niin miten se on sun mielestä, heijastui koppiin tässä niin kuin viimeisten viikkojen aikana? Sä sanoit, että te olette kasvanut yhteen ja puhaltanut ehkä enemmän yhteen hiileen, mutta voisi kuvitella, että se on ollut myöskin äärimmäisen raskasta. Se on ollut molempia ja meillä on kuitenkin kopis, meillä on ympäri maailmaa pelaaja, monella on perhettä, niin sen näkee kyllä tietyissä hetkissä pelaajista ehkä niin kuin sanottamana kommunikaation tai itseksen olemisen niin kuin tilana, missä jonkun pelaajan ehkä yllättää olemasta, niin näkee, että siellä on syvääkin stressiä ja huolta ja niin kuin ihan aidosta toimeentulosta ja perheen toimeentulosta kyse, että senkin takia on itsekin suht painavia sanan sanonut mediassa, no joo, sen takia, että tästä on puhuttu ennenkin, että taisi kaikissa olosuhteissa väärin, mutta sitä suurimman syyllä, kun ihmisillä on niin kuin kyse leivän tuomisesta pöytää ja laskujen maksamisesta, niin se on kuluttavaa ja monille oikeasti niin kuin akuuttikin hätä voi olla. Sinänsä kopista on niin kuin otettu kuitenkin myönteisesti vastaan, niin kuin mä just sanoin, että on tuonut meitä vähän lisää yhteen, niin se on ollut tosi ilahduttavaa, etenkin niin kuin Vepsu kotipelin ympärillä tässä finaalisarjassa, niin se oli vähän poikkeava tunnetila tällä kaudella, mikä meillä oli. Et meillä on hetkittäin ollut, mutta meillä ei ollut musta semmoista kestävää, riittävän hyvää ja syvää ryhmädynamiikkaa. Meillä on siis ongelmia tavallaan kopissa. Sitten kun on teoriatoksi parempi, että välillä, no okei, totta kai meillä on treenissä välillä tuntit kumminen muuta, mutta ei ole mitään niin kuin tosi isoja riitoa, mutta ehkä enemmän, että jotain on koko aika vähän puuttunut, tai meillä on ihan riittävästi hitsauduttu yhteen, tai oltu niin joukkue isolla jillä kuin voisi olla, ja se tietysti aina voi vaikuttaa tuloksiin, ja tietysti tulokset vaikuttaa myös sen ryhmädynamiikkaan. Muutama voitto putkeen yhtäkkiä, kaikki on kivaa ja helppoa, ja ne menee vähän käsi kädessä, mutta jotenkin nyt tämä yhteinen riittävän iso haaste, niin kuin elämässä usein se joko sit murtaa lopullisesti tai viimeistään silloin hitsaa yhtä ja kasvattaa. Ja nyt tämän yhteisen ison nimettävän haasteen edessä on niin kuin lähentänyt meitä ja murtanut ehkä niin kuin jään ja osaltaan, mikä oli vielä jossain määrin olemassa. Ja mä jotenkin koin, me oltiin vähän enemmän läsnä, vähän enemmän tunteen läsnä ja vähän enemmän mustaa huumoria tilanteesta ja jotain kiukkuu, mikä kanavoitu peliin ja keskittymiseen eikä mihinkään muuhun. Ja siitä mä oon tosi ylpeä ja se oli niin kuin hieno kokea vielä. Ja tämmöinen tietty niin kuin parhaimmillaan, mikä arvo ryhmässä on, kun se toimii yhtenäisesti ja yhteisen tavoitteen nimessä. Ja keinolla, millä hyvänsä löytyy joku tapa tuoda se ryhmä niin kuin täysin samalle sivulle. Se ei ole helppoa missään nimessä. Ja sen ei tarvitse tarkoittaa, että on joko täydellinen harmonia tai ongelmia, vaan että siihen väliin mahtuu niin kuin valtava spektri. Ja me ollaan oltu jossain siinä niin kuin välimaastosyystä vähän välillä paremmin, välillä huonommin. Ja nyt loppukohden me saatiin sit myös tämän ongelmatilanteen kautta niin kuin parempaan jamaan sitä. Tai enemmän ulosmitattua sitä potentiaalia, mikä tuossa ryhmässä on myös henkisellä puolella. Talenttihan on niin kuin maailman ääriin asti. Ainakin Veikkausliigan standardeilla, mutta me ei just se erinäiset syystä saatu sitä musta kokonaan ulosmitottu täällä kaudella, mutta siinä oli taas hyviä hetkiä tässä ihan niin kuin viimeisessäkin peleissä ja sinänsä oli kiva kävijä tuossa ryhmässä saada vähän jotain enemmän tunnepuoli irti, mitä ehkä jossain muussa hetkessä kaudella ei saanut. Kyllä. No, sä oot täysin väärä ihminen, kenelle tätä kysymystä pitäisi kysyä, mutta koska seura ei tässä näin maanantai-iltana ole edelleenkään tiedottanut asiasta mitään, niin tiedätkö sä jotain uutta, mitä haluat tuoda tästä julki, tai mikä on tällä hetkellä tilanne? Mä en rehellisesti tiedä mitään uutta. Mä oon viimeisimmän tiedon mukaan tänään on ollut joku palaveri, tai oli tarkoitus olla, en tiedä onko sitä pidetty. Siitä ei ole tullut päivitystä. Mun ainoa tieto aamulla oli yhden henkilön kautta, että hän ei ollut kuullut mitään uutta, joka on siis seuran työntekijä, niin ei ole. Mun käsittääkseni edelleen deadline on torstai liittyen tähän lisenssiin. Mä voisin kuvitella, että huomisen aikana tulee tietoa. Varmaan se pitää itse alkaa kysellä, jos ei tule. Mä nyt olettaisin, että tässä vaiheessa
sitä ymmärretään antaa pikkuhiljaa niin oma-aloitteisesti viimeistään nyt, mutta ainakaan tämän päivän aikana ei kuulunut absoluuttisesti mitään uutta. Oletan, että tässä huomisen aikana tavalla tai toisella jotain tietoa tulee, vähintään tietoa, että tietoa ei ole. Sekin on omanlaista infoa, mutta kyllä tässä pikkuhiljaa jotain pitää tapahtua. Just hommin tulevaisuudenkin kannalta, niin mä tosiaan oletan, että huomenna ollaan vähän viisaampia taas. Kyllä. No mä päästän sut tästä ihan kohta tonne takaisin jatkaa iltaa, mutta kysyn vielä, että et nyt kun tosiaan ura päättyy ja tiedetään, että sulla on pitkä historia Hongassa ja Honka on vahvasti sun sydämessä, niin nyt kun tää loppu meni vähän näin seuran kanssa, niin onko sulla mitään katkeruutta? Koko Honkaa kohtaan ei, että mä en halua lähteä niin katkeroituneen, ja mua helpottaa ehkä osaltani se, että mä oon saanut sanoa näistä asioista suoraan keskeisille ihmisille loppukesän syksyn aikana, itse asiassa aikaisempina vuosina jo tietysti, että esimerkiksi korona-aikana nyt uudestaan suoraan sanoa, mitä mulla on siellä, mitä mä ajattelen, niin tunnen ne perustella sen ja käymään henkilökohtaisia keskusteluja. Ja nyt sitten, kun tilanne sen oikeastaan mahdollisesti, niin sanoin myös julkisesti sen, minkä mä olin myös ilmoittanut sanovan, niin jos näin tapahtuu tai tämä toiminta jatkuu, niin se tavallaan nyt mulle ei jää tavallaan sisään mitään, että vitsi olisi silloin pitänyt, olisi silloin pitänyt, vaan mä koen, että mä oon nyt yrittänyt tässä myös osaltani parhaani tehdä, että toiminta kehittyisi ja muuttuisi, olematta kuitenkaan sitten niin loppuun sitten liian diplomaattinen tai kiltti, että jossain kohtaa täytyy pitää vaan puolustaa itseään ja tovereitaan. Mutta en mä halua kaunaa katkeruutta kantaa etenkään koko Honkaa kohtaan, että enkä koko esporttia, tietysti tässä on enemmän vähän ehkä esportin kanssa tämä, kun itse Hongan kanssa tämä tilanne päälle, ja Honka ry hän tekee ihan mahtavaa työtä, siellä on upeita ihmisiä, kenen mäkin olen tutustunut, ja meillä on ollut tämmöistä kummijoukkotoimintaa ja muuta yhteistyötä, niin sinänsä Honka säilyy sydämessä, ja Hongan juniorit ja ihmiset siellä ympäristössä, ja meidän fanit ja muuta, että ei se mun suhde Honkaan ei tästä kärsi, mutta tuohon kokonaisuuteen ja Esport Honkaan se nyt ainakin tällä hetkellä on valitettavasti kärsinyt, ja niinkään kunnes tässä joku muu oma-aloitteisesti yrittää korjata asiaa, niin mä en näe, että se niin kuin heti muuttuisi, koska tämmöistä on ollut niin yksipuolista ja toistan itseäni, mutta sanoin käytössä mielivaltaista, niin epäkunnioittavaa, niin se totta kai se vaikuttaa mielipiteeseen ja kokemukseen. Et katkeruutta mä en ainakaan haluaisi kantaa, mutta et jotain mun suhteessa Esport Honkaan on kyllä muuttunut tai rikkoontunut, mutta katsotaan korjannuuko se joskus vai ei. Honkaa mulla on edelleen hyvät lämpimät välit. Kyllä. No mutta toivottavasti kaikki kääntyy parhain päin, koska se ei ole pelkästään niin kuin pelkästään yhden seuran tai yhden pelaajan, vaan se on mun mielestä koko suomalaisen jalkapallon etu, että asiat ratkee oikealla tavalla, te pelaajat saatte korvauksen ja Honka säilyttää liigapaikan ja näin, niin sitä me kaikki toivotaan. Samaa mä toivon edelleen, mä toivon Hongalle ja Esport Hongalle pelkkää hyvää, kunhan toimintaa muutetaan. Näillä ehdoilla en toivo pahakaan, mutta en tämän saman halun nähdä jatkuvan, mutta en toivo myöskään, että Espoolta onkaan menettää liigapaikkansa ja kaikki kaatuu päinvastoin. Haluan, että asiat hoituu, saada lisenssi ja toiminta jatkuu, mistä onkaan tärkeä seura ja kuuluu pääsäädötasolle, mutta asioiden on myös pakko muuttua, jos toiminta halutaan jatkaa ja joku päivä kehittää, jos tuosta halutaan kasvaa. Niin katsotaan, mitä käy, mutta parasta toivon kaikki osapuolten kannalta. Kyllä, näin toivotaan. Hei, nyt mä päästän sut jatkaa iltaa sinne. Älyttömän iso kiitos, että tulit vieraaksi näin lyhyen varoitusajalla ja oikeastaan vielä isompi kiitos kaikista niin kuin, vuosista ja hetkistä, mitä olet tarjonnut meille kaikille ja niin kuin mä oon sanonut, toivottavasti mä oon sanonut sen sulle henkilökohtaisesti aiemmin, mutta jos se on, niin oot upea persoona ja oot jättänyt upeita muistoja niin henkilökohtaisesti kuin varmasti paljon niin kuin koko suomalaiselle futisyhteisölle, niin kiitos kaikesta ja kaikkein hyvää jatkoa ja mä toivon, että jossain merkeissä niin me törmätään tai voidaan jopa tehdä jotain yhteistyötä. Hyvin mahdollisesti varmasti törmätään, mutta ennen kaikkea siis sydämellinen vilpitön kiitos kauniista sanoista, noin aidosti merkitsee ja lämmittää mun mieltä ja kiitos myös haastatteluista, mä oon aidosti nauttinut osallistua näihin myös tänään ja kaikkina muina hetkinä ja
hienoa, että sä teet tämmöistä ohjelmaa ja oot läsnä Suomi-futiksessa, tuot oman panoksen siihen. Nämä on musta arvokkaita yhteisöllisiä juttuja, ja mä toivon, että ihmistä saa vaalia näitä, löytää näistä sen arvon ja nimenomaan niin kuin yhteisöllisyyden ja merkityksellisyyden elämään. Näillä asioilla on väliä, me voidaan itse luoda sille se merkitys ja arvo. Ja sitä kautta nauttii elämästä enemmän ja rakentaa tänne meidän kulttuuriamme. Kyllä, kiitos. Pitäisikö meidän nyt lopettaa, ennen kuin molemmat itkevät tässä? Joo. Nyt on hyvä hetki lopettaa. Vai. Mä kyllä itken ihan mielelläni useinkin. Kyllä. Mä oon liian turta edelleen itkeäkseni nyt, mutta mä oon ihan herkkä siinä. Mutta hyvä, mä menen leikkisiskon lapsen kanssa tonne. Niin noniin, hei. Jatkamaan ilta, en mene siis tänään baariin. Että sen aika on sitten joskus. Siskon lasta leikityttämään. Hyvä, hei. Palataan ja hauskaa. Kuulla, nähdään. Kiitos paljon. Yes. Moi. Iso kiitos Henri Aallolle vierailusta keskiympyrässä ja kaikkia hyvää tulevaisuuteen. Mitä ikinä sitten Henkka päätätkään tehdä, niin varmasti uskon, että tulevaisuutesi tulee olemaan valoisa sen suhteen. Mennään nyt sitten eteenpäin keskiympyrässä ja hypätään, ei ihan mestaruussaunaa, mutta eurosaunaa kuitenkin nimittäin. Mennään Vaasaan. Siellä meitä odottelee kaksi herrasmiestä niin ikään kuin äsken oli Henri Aalto, niin nyt saadaan Kalle Multanen ja Sebastian Strandvall sieltä linjoille. Ja meninkihän totta kai Vaasassa eurosaunassa. Se on aika kova. Hei, pitäisikö teidän laittaa paidat päälle? No, ei todellakaan. Eikö tämä ole aika hyvin rajattu? On, mä teen kyllä jonkun uuden rajauksen tähän. Mikä meininki? Hyvä meininki. Ei tässä mitään. Pelkkää hyvää. Tai mitä, Kalle? Missä te olette? Eurooppaan. Mä enkin laannut podcastissa, se oli tossa. Mitä? Ai, se niin... oli mun eka kerta, kun mä laitan podcastin. Aivan, joo, se on muuten totta. Se on varmaankin totta. Mutta sun pitäisi ehkä laulaa vähän enemmän. Ehkä ei, mutta ihan hyvä idea kuitenkin. Mutta se voi olla, että sitten me tulee teostot tulee sitten vastaan siitä, kun jengi tunnistaa sen biisin, niin sitten mä joudun maksaa, tiedätkö se, hirveät korvaukset. Joo, ei mä aloita maksaa mitään mistä. Ei. Mites kuvailkaas herrat nyt siellä vähän, että minkälainen on viimeinen vuorokausi ollut? No, aika hullu tietysti, tai jollain tapaa varmasti noin isommat kliimaksit jollain tapaa kuitenkin ollut, kun se bronssi varmistui ja sitten se bronssimitalien juhliminen siinä Seinäjoella, että ne oli jotenkin vielä huikeampia, että totta kai se klubimatsi silloin, kun bronssi varmistui, että millä tavalla se ratkaisu tuli siinä, niin sehän myös aiheutti paljon siitä ja tuotti sitä tunnelmaa sinne, mutta olihan niin kuin eilenkin ihan mahtava, mutta jotenkin täytyy sanoa, että mä olin kyllä aika varma koko ajan, että me voitetaan tuo peli. Kaikki eilen, oli, että kaikki oli. Niin, ihan oikeasti. Mutta olihan se kaikin puolen ihan supermakea, että niin kuin se miten valmistauduttiin peliin, kaikki meni hyvin, niin kuin kaikilla oli hyvä fiilis ja meillä oli monta pelaajaa valmiina pelaamaan siinä pelissä, jos olisi ollut tarvetta. Et nythän vedettiin tavallaan vakio kokoonpanolla, mutta sanotaan, että jos olisi sattunut jotain, niin meillä olisi ollut penkiltä heittää tai jopa katsomosta heittää sinne jätkiä niin kuin hakemaan sitä voittoa. Et kaikki meni niin kuin, nämä vikat viikot meni niin kuin kyllä meidän suunnitelmien mukaan. Mites joko Viialan pommittaja olisi ollut valmis huomenna iskemään kehi? Totta kai. Siis, jos olisi tarvittu, niin Viialan pommittaja olisi tullut kehiin ja hoitanut homman. Mutta se, että jos olet loukkaantumista takaisin, yrität tulla joukkueeseen, joka on voittanut jo 15 matsia putkeen. Mm. Niin, mulle tuli yllätyksen, että siihen ei vaan kävellä sisään. Se kieltämättä se saattaa olla vähän haastavaa.
Miten sä, nyt kun sä oot joutunut seuraamaan tuota meininkiä sivusta, kun jätkät on nauttinut siellä ja siis niin kuin Vepsu ei niin kuin häviä enää koskaan, se näyttää siltä se meininki, niin tota, miten, millä mielin sä oot kattonut tuota hommaa? No nämä viimeiset matsit, missä niinku ollaan oikeasti alettu ratkaisemaan jotain, niin todella outo tunne katsomassa, kun aikaisemmin jännitti, että et miten jätkät hoitaa. Niin, nyt oli siellä, kun me mentiin johtoon, niin oli sieltä, odotteli, että matsi loppuu. Mm. Ja se on kohtalaisen sairas fiilis siinä, että ei me olla mikään, loppupeleissä me ei me olla mikään HJK, joka niinku, jonka pitäisi niinku hoitaa kaikki matsit alusta loppuun. Oikeasti pittu VPS. Niin, sit noin jätkät niinku, on ollut 3 kuukautta oikeasti tämän sarjan paras joukkue. Mm. Niin, se on todella outo fiilis siinä, että jännittää, että pärjätäänkö me. Ja sitten kun me tehdään eka maali, niin ei ole mitään huolta. Ei niinku, oikeasti ei niinku tunnu siltä, että me voidaan... Mä en keksi niin kuin Nurmelan Mikan sanoi jotain, periaatteessa en keksi mitään syytä, minkä takia voisi hävitä tämän matsin. Mm. Just näin. Ja, tota, ja kyllähän se niinku tavallaan toi loppukausi oli niin sairas teiltä. Ja mun mielestä se oli, niinku, ja varmaan aika, mä uskon, että se on ollut tosi monen muunkin mielestä väärin, että sen jälkeen, kun te otitte sen pronssisijan ja saitte ne mitallit, niin siinä vaiheessa mun mielestä teille olisi vaan pitänyt antaa se europaikka. Kaikki niinku sarjajärjestelmät roskiin siinä vaiheessa, koska kyllähän te nyt se ansaitsitte jo siinä vaiheessa, eikö niin? Joo, ehdottomasti. Siis... Mä en ole niin paljon ehkä reflektoinut ton koko systeemin ympärillä just ennen tätä vuotta, kun nyt jotain päästiin tuohon tilanteeseen. Mm. Mutta nyt tänä vuonna, kun on vähän miettinyt asiaa ja sitten katsonut noita yleisömääriä, mitä oli noissa europlayereiden ensimmäisissä otteluissa, eli se Honka Inter ja SJK Oulu, kun katsomot oli ihan tyhjät, niin ja sitten meilläkin oli vaan 2700 eilen, niin sehän on meille pieni numero nykyään, ei se ihan toimi valitettavasti. Ja tota, ihan niin kuin sanoit kans, niin myöskin totta kai sitä mieltä, että kyllä me oltiin mun mielestä ansaittu jo toi europaikka ton meidän suorituksen kautta, kun me yltiin tota kolmanneksi siinä ton huikean jakson jälkeen, niin ei, jotain pitää ehkä miettiä uusiksi tuohon. Kyllä. Tota, noita molemmat olette Kallella käsittääkseni jatkuu vielä ura ja ehkä iltakin jatkuu vielä vähän aikaa, mutta se jatkuu. Te olette muut esiin tuossa. teillä on pitkä ura jo takana ja te olette nähnyt paljon eri joukkueita, myöskin eri seuroja. Mutta nyt, kun tämä vuosi on ollut niin poikkeuksellinen, oletteko te kokenut missään muualla vastaavaa kuin tällä kaudella tässä Vepsussa? Ei, siis kyllä tämä on ollut niinku aivan ainutlaatuinen kokemus tämä koko vuosi oikeastaan. Pelkästään se, että voitettiin ensin 12 peliä, sitten yksi tasurin väliin, sitten voitettiin taas 4 peliä, niin jo se on niinku ihan täysin niinku uskomaton. Ja siinä voittoputkessa niin me voitettiin kaikki joukkueet. Ja voitettiin Honka 3:sti, Kups 2, SJK 2:sti. Haluan korostaa SJK 2:sti. Kups 2:sti, voitettiin Klubi. Voitettiin kaikki noin muut niinku kärkiengit. Et sen, ja sitten vielä se, että miten se kääntyi, että miten surkeita me oltiin alkukaudesta. Niin onhan se niinku ihan täysin mieletön. Ja tota, en ole kokenut vastaavaa aikaisemmin. Ja vaikka olen pelannut hienoissa joukkueissa ja saavuttanut niinku jonkun verran menestystä. Tämä oli nyt mulle 3. SM-mitali, että yksi hopea ja yksi pronssi ennen tätä.
niin totta kai nekin on ollut niin huikeita joukkueita ja näin, mutta ei, kyllä tämä on niin ihan poikkeuksellinen. Ja sitten myös se, miten, niin kuin, vaikka siitä on ehkä puhuttu paljon, mutta ei voi korostaa liikaa se, että millainen ryhmä meillä on ollut. Niin kuin se, tämä me, niin kuin, koko joukkue, että tuntuu, että kaikki on niin kuin, tuonut jotain pöytään ja siitä me ollaan puhuttukin paljon. Että kaikki ei pysty pelaamaan kaikkia minuutteja aina, mutta niin kaikki pystyy antamaan oman panoksensa ja musta tuntuu tosi vahvasti, että kaikki on pystynyt antaa jotain. Että saa, kaikki saa olla niin ylpeitä. Mm. Niin ja se, niin kuin sä sanoit, niin se kauden alku oli... Kuuletteko te jätkät mua vielä? Niin se John on viskoa, se tuli suihkuun tässä, mutta mä sanoin, että pas suihkukin, niin ei kuule mitään. Niin mä olin kysymässä, että kun teillä oli se alkukausi oli surkea, niin kuin sä sanoit itsekin, niin tavallaan se niin kuin, että voitot aina ruokkii itseluottamusta ja silloin joukkueessa on kivempaa, kun voitetaan. Mut oliko se meininki kuitenkin kopis sama alkukaudesta? Olitteko te niin yhtenäinen ryhmä jo silloin heti? Oltiin. Siis se on uskomatonta. Niin mitä sä poistit tuohon aikaisempaan kysymykseen, niin minä ja Sepalla on pelattu oikeasti aika pitkään futista. Ja sitten kun alkaa olemaan vaikeaa, niin jossain vaiheessa alkaa purkautua. Jengi turhautuu. Peretään kriisipalaveria tai jotain. Mutta meillä ei ollut mitään. Ei kertaakaan. Me todettiin, että data näyttää, että me ollaan hyvä joukkue. Ei todellakaan näyttänyt siitä, että me voitaan 16 matsia putkeen. Mutta se näytti sen, että meidän pitää saada pisteitä. Ja kukaan, aina kuuluu mutinaa, kun homma ei toimi, mutta kukaan ei mutissu. Kukaan ei niinku kyseenalaistanut sitä, mitä me tehdään. Ja me jatkettiin sitä koko ajan, mitä me halutaan tehdä. Ja olen ihan sairasta, mitä sitten tapahtui sen jälkeen. Kyllä, kyllä. Se on ollut upea tarina ja upea joukkue kyllä tällä kaudella. Teitä on ollut niin kuin, te olette ollut sarjan viihdyttävin joukkue myös, teitä on ollut upea katsoa. Hei Sepa, mä kysyn sult vielä sen, että kun nyt se ura päättyi ja tiedetään, että se silloin viime kaudella siellä Maariahaminassa polvi meni ja silloin ne ajatukset oli varmaan sulla ja ainakin mulla ne oli silloin, että päättyikö tämä Strandvallin tarina nyt niin kuin kentillä tähän, mutta sä tulit takaisin, sä taistelit sieltä takaisin ja sä tulit kuntoon ja pelasit vielä tänä vuonna, niin kun sä vähän niin kuin reflektoit tuota matkaa, niin minkälainen se oli siitä niin kuin kuntoutuksesta tähän pisteeseen? Oliko se arvosta? No, totta kai se on nyt tosi helppo sanoa, että oli, mutta kyllä mä luulen, että vaikka just tullut näin hyvää nappikautta, niin olisin ollut samaa mieltä, että kyllähän sinne niin kuin nopeasti kuitenkin sen loukkaantumisen jälkeen, että siinä kun mä loukkasin, niin eka tunnehan oli, mistä me ollaan aikaisemmin puhuttu, että tämä oli nyt tässä, että mun ura loppui tähän. Se oli niin kuin eka ajatus. Mutta sitten kun leikkaus meni hyvin ja lääkäri sanoi, että on hyvät mahdollisuudet kuntoutuu hyvin, niin siitä lähti, että mulla on ollut semmoinen fiilis, että mä niin kuin näytän kaikille ja mä niin kuin itselle myös tietysti, mutta myös kaikille muille, että tämä ei ole tässä. Ja totta kai se oli niin kuin pirun rankkaa ja totta kai sai tehdä tosi paljon töitä, mutta niin kuin sanoin, tosi helppo nyt jälkikäteen sanoa, että oli sen arvosta ja olen tosi ylpeä siitä, mitä mä tein. On varmasti joitakin loukkaantumisia, mistä on helpompi kuntoutua kuin 36-vuotiaana eturikkisiden leikkauksesta, että on tyytyväinen ja ylpeä ja en vaihtaa sitä mihinkään.
Kyllä. Hei, tänne tulee paljon rakkautta teille chatissa ja onnitteluja ja kysellään tietenkin juhlasuunnitelmista aika paljon. Täällä kysytään, että joko pronssiristeily Uumajaa on varattu. Ei ole semmoista, siis meni vähän huonosti nyt, kun kausi venyi niin pitkäksi, niin aika moni haluaa lähteä mahdollisimman nopeasti omille teille ja viettää sitä omaa aikaa tavallaan. Tähän liittyy yhteyttä reissuun. Niin moni on lähdössä ilmeisesti jonnekin omille reissuille tai kotimaihin tai kotikaupunkeihin ja muuta. Niin. Mutta tänään täytyy sanoa, että me ollaan oltu koko päivä yhdessä tänään ja kunnioitettu Vepson perinteitä olemalla aamusta asti anniskelun ravintola vanhassa mestarissa. Nyt me ollaan saunomassa, meitä on edelleen, onko meitä yli 20 täällä? Aika lailla, lähestulkoon kaikki edelleen. Niin, että jotkut lampaat tietysti aina löytyy, mutta niin, tosi hyvä prosentti on edelleen mukana ja pystyssä. Ja kyllä mä jotain nauttin nyt tää ilta ainakin ja sitten otetaan päivä kerralla. Kyllä. Onko jos siellä niin kuin livestä tulee kysymyksiä tähän niin pronssijuhliin, niin Kallelle vain yhteyttä, niin järjestetään kyllä. No niin, loistava. Pistään Tampere sekas. No niin, direktööri löytyy. Onko Takku vetänyt jo Dirlandaata suihkussa? Ei ole tänään, ja Takku ei ole itse asiassa täällä, mutta Pikku Takku, eli Sami Jokinen, Takun poika, niin se on täällä, niin kyllä se on edessä vielä. Loistavaa. Hei, mä haluan nostaa, koska tänne tuli myös tämmöinen nostatusviesti ehkä kenties nuoremmalta katsojalta. Kysytään, että minkä vinkin annatte Junnu Futarille treenaamiseen? Että mitä vinkkejä? Minkä vinkin annat Junnu Futarille treenaamiseen? Mutta... Joo, just siinä on yksi juttu, että treenata paljon ja monipuolisesti ja kerro vähän tekniikasta. Niin. Kerro vaan. Miksi sä et sinne vetää papereita? Niin, voi yrittää katsoa jotain esikuvia ja yrittää matkia ja tehdä samoin. Mutta yleensä tuossa treenaamisessa, niin toistojen kauttahan se tulee, että niin kuin Beckhamin vapareissakin nähtiin, niin ei siinä ole mitään muuta salaisuutta kuin ne toistot ja koko ajan pyrkiä parempaan, niin kauan kuin se on hauskaa, niin ei tule väsy myöskään. Niin silloin jaksaa treenata paljon. Kyllä. Oli Kalle, näytä muna. Mites en mä livessä näytä, kyllä. Miten teidän juhlat nyt jatkuu tästä ja kuka on onko multainen vastuussa? Onko multainen vastuusta nyt tästä? Minä en ole vastuussa mistään. Et edes itsestäsi. En todellakaan. Minä olen täällä... Mä oon sopinut sen verran, että tämä on Sepan viimeinen kausi. Niin. Sanotaanko isoin esimerkki, mitä voi näyttää joukkuepelaajasta. Ja mua hävettää sanoa toi sen, kun se vähättelee sitä, kuinka hyvä pelaaja Sepa oli. Mieti, olit. Et niin. Enää. Mutta... Kalle ei tule olemaan mistään vastuusta. Me löylytellään todella pitkään. Lauletaan vähän aikaa. Valmistaudutaan siihen, että ensi vuonna mennään Eurooppaan. Just näin. Hei, löytyykö se OG-keskiympyrä jäsen Helminen vielä sieltä vai onko se, kuuluuko se lampaisi? Siis nyt Tommi Helmiselle 3 lampaan perse. Oikeasti? Oikeasti. Saman tien. Siis niin kovia selityksiä on kuullut koko päivän mittaan, mutta katsotaan paljonko sä saa anteeksi, jos se vielä ilmestyy tässä pikkuhiljaa. No niin. Tommi, jos olet linjoilla, niin alkoi olla viimeiset hetket. Mä lupaan laittaa kans painetta Tommille. Hyvä, kiitos. Hei, kiitos jätkät. Mä päästän teidät nyt jatkaa nauttimista ja löylyttelyä, niin vetäkäähän. Tampere ja Pohjanmaa ja kaikki mahdolliset mestat sekas. Uumajan kautta. Kiitos hei. Kiitos erityisesti... Yksi tänään, että ehkä mennään Rukalle vielä tänne. Mitä? Yksi huuto oli tänään, että ehkä mennään Rukalle vielä tänään. No niin. Katsotaan vielä lähtöjä. Just näin. Kuulostaa hyvältä. Jos mun vaimo kuuntelee tätä, niin
Saattaa olla, että mennään rukalle vielä. Terkut meni perille. Hei, kiitos teille jätkät ja Sepa, kiitos kaikesta. Ollut upeita hetkiä tarjonnut tässä. Tässä Henkka Aalto oli äsken vieraana ja samat sanat menen sullekin. Niin, upea pelaaja ja upea persoona. Kiitos, iso kiitos kaikesta. Ville. Saanko mä antaa yhdet kehut vielä? Anna tulla. Henkka Aalolle. Aivan jäätävä persoona. Aivan jäätävän kova persoona. Todella kova pelaaja, mutta toi, että mä tuun kuuntelemaan tämän jälkikäteen, en tähän meidän settiin asti, mutta ennen sitä, niin Henkka pystyy sanoa semmoisia asioita, mitä me muut niin kuin ajatellaan, mutta mihin me ei pystytä niin kuin sanottamaan sitä. Hän tulee pärjäämään elämässään todella hyvin, ja se vaikuttaa, että menee vähän rakastelun puolelle tästä. Ei se mitään. Kiitos, että olet paras kapteeni, mitä mulla on ikinä ollut. Kiitos Talle ja totta, kiitos Ville myös hienosta sanoista. Tämä kanssa kommata siihen Kalleen tietysti Henkasta. Tuossa ihan vähän ehdittiin kuunnella Henkan haastuksesta ja pakko kuunnella kyllä kokonaisuudessaan tässä jälkikäteen vielä. Että aivan fantastinen ihminen on ollut niin, kuin niin siistiä ja oppii tuntea sitä paremmin ja paremmin tässä vuosien saatossa ja varmasti saada nähdä tai törmätä Henkkaan vielä paljon tulevaisuudessa, että niin huippua ei, että ei voi muuta sanoa ja myös pelaajalle hattu päästä, miten upea pelaaja. Kyllä, täysin samaa mieltä. Hienosti ollaan jaettunut rakkautta tässä molemmin puolin, niin Menkää te nyt löylyihin jakaa lisää. Kyllä me mennään. Hei, kiitos teille, hyviä juhlia, palataan. Kiitos. Moi. Jättimäisen iso kiitos vielä herroille sinne Vaasan suuntaan, multa näistä Ranvalla siellä. Oikeastaan saunan lauteelta suoraan tiukkaa analyysiä pystyivät heittämään. Upeita pelaajia, upeita herrasmiehiä kyseessä ja Kalle Multasen ura, totta kai se vielä jatkuu, mutta Sebastian Strandvallille iso kiitos vielä kerran kaikista hetkistä, kaikista vuosista. Seba on tässä keskiympyrässäkin ollut jo niin sanottu kunnia vieras jo useiden vuosien ajan ja nyt sitten viimeistä kertaa ammattifutaajana haastattelussa. Katsotaan sitten, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, jos jollain tavalla Seba saadaan mukaan keskiympyrään, niin totta kai hänet aina otetaan ja hän on tänne aina tervetullut. Tässä oli keskiympyrän Antti tällä kertaa ja minun on aika kiitellä seurasta. Upea jakso jälleen takana, en tiedä miten tästä jatketaan, sen verran eeppistä settiä oli tänään, mutta hei, ensi kerralla kuitenkin jälleen uutta asiaa. Keskiympyrä ei lepää, vaikka kaudet ovat täällä Suomessa päättyneet ja ollaan off-seasonilla, niin keskiympyrä, se jatkaa taivaltamistaan, joten ei muuta kuin ensi kertaa. Moi!